jatke taas. En nyt ottanut sitten kuitenkaan sittaria enää tähän, koska siellä alkaa tosiaan 12 minuutin päästä kaksikin turnausta, niin odotellaan niitä. Siellä kaveri painaa 3 big blindia syvänä. Käytännön allinit, niin katsotaan nyt tuolla vitoskasilla. Elävät kortit meillä oli. Niin poispäin. Täällä on nyt 100 pelaajan päässä rahasia täällä vasemmalla ylhäällä, mutta tosiaan niin 13 big blindia meillä ei enää stackia, eli tuplat tarvis kipeästi. Mieli avaa tästä S5, mutta sitten taas isolla blindilla on 17 BB-stackia tässä välissäkin tää 20, niin mitä vaan folda. Kiltisti. Me tos foldaa myös vitosparin, koska täällä kaksi kaveria, jotka voi vielä puskea, ja ei saada oikein settiotsejakaan näillä stackeillä. Tässä me taas kunkuilataan vaan maksuun, niin toivotaan, että täältä joku painaisi. Blindit oli sitä autissa tietysti, mutta lähdet sieltä kuitenkin yksi kaveri vielä mukaan. Tää nyt nopeita maksuja tässä vaan. Kilon value tuohon, jos satuttaisiin saamaan joltain kasilta tai pikkuparilta maksua. Jos kaveri olisi tuohon sovennut, niin en olisi silti kipannut, kyllä mä olisin ottanut, koska värillä se olisi ihan varmasti jatkanut lyömistä vaan riverilläkin. Itse asiassa ei välttämättä kovin fiksu avaus, koska paistii tuolla napilla. Paisti napilla, niin jos ottaa maksu, me joudutaan sitten opista pelaamaan. Kaikilla takana olevilla suht pienet stackit, niin me tämän vaan survoa suoraan. Toi 15 pb-stäkki tossa niin kuin isoin. Joka ei käytännössä ole edes 15 pb-stäkki. Vaan 11 pb-stäkki. Ollaan 9. täällä hyperissä, mikä on aika yllättävää itse asiassa.
videoita täällä $22 Bigissä. Jotenkin luulisitteko tämmönen erikoinen tämmönen Carnival Big vieläpä ja enemmän rahaa takupotissa ja jotain lottolipukkeita vielä jaossa, niin houkuttelisi paljon paisteja myös mukaan, mutta ja onhan tässä nyt varmasti paljon paisteja mukanakin, mutta yllättävän tiukka pöytä kyllä sattunut meille. Sorsilla tuossa. 89-suittari, niin siinä vittikö näin aikaisesti painaa. Ehkä 10 jätkäsuittarin painasin, mutta jos nyt on vaan foldaa. Sitten jos mulla olisi joku 7 big blindia tai 6, niin sit mä kyllä painaisin. Pari on sitten taas helppo pusku, ellei tää lähde minittään tästä. Täältä tosi nitti pelaaja lähtee painaa 16 pb syvänä. Kolme betillä oli, niin tosta tulee maksu vielä, niin kakkosparilla helppo foldi. Täällä painetaan Olli oli, niin siellä käy huonot, törmätään jätkäpariin ja player out. Mutta tosiaan ihan näillä näppäimillä alkaa se kaksi uutta turnausta 5 minuutin sisällä. Niin odotetaan niitä sitten. Vaikka meillä nyt täällä ihan hyvä stäkki on täällä hyperissä, niin eipä sen ole kuin 1 tai 2 olinia, niin ollaankin jo huonoissa tai jopa pihalla turnauksesta, niin ei ruveta nyt sit vielä juhlistaa. Tämä hypereitten luonne vähän sellainen, että vaikka alussa runnaisi jumalaisesti, niin ei välttämättä pääse edes rahoille. Muut on kyllä pieniä stäkkejä, paitsi tää 19 bb-stäkki tässä välissä. Voisin muuten ihan vaan painaa ton, mutta jospa nyt vaan foldaa. Se on kyllä nää antet tosi isot, että siinä mielessä voisi ehkä tommosenkin kopata. Koska vaikka täältä tulisi keltä tahansa muulta kuin täältä shovee, niin se ei muuttaisi käytännössä.
Okei, tuohon Rockstarin paikallekin tuli. Tuli näköjään vähän isompi stäkki. Siis joo, tää Rockstar on vähän isompi stäkki, siihen tuli edellisen pelaajan tilalle. Mut nää muut on kyllä aika pieniä. Mä nyt on isolla blindillakin iso. Tilanne, kun tässä on tää Olli ja sitten tää Mara tässä meidän vieressä, näitä me voidaan sitten muiluttaa kyllä. Ei saada millä otseja lähteä hakemaan settiä ja taustalta voi tulla vielä lisää actionia, niin foldataan vaan toinen lospari. Implarit olisi kyllä hyvät noin supertiukkaa pelaajaa vastaan, joka UTG:stä lähtee minittämään, niin koska jos setti osutaan, niin siellä on tosi tiukka range vastassa ja voidaan sitten saada stackit sisään. Mut jos nyt olisi vähän isommat stackit ollut, niin edes 30 big blindia efektiiviset, niin sitten olisi voinut ehkä miettiä. Sieltä aukesi nyt sitten nämä kaksi uutta turnausta ja meillä on taas näyttö täynnä. Tiukka imago meillä täällä hot 16.5, joten saadaanko me mitään actionia näille rouville. Tulee tämmönen mini 3 betti tuolta puolalaiselta, niin ei mikään kivoin mahdollinen tilanne, mutta totta kai me tässä poikki ollaan menossa. Kuninkaathan ne siellä. Sitten sieltä pihalle. Nyt se Olli heräs sieltä sitten ihan maksu kädellä kutosparilla ja flippi hävitään tossa. Ei siinä sen ihmeempää. Me avaan aika isosti, koska tuolla on toi paisti isolla blindilla. Jätän C-betin tekemättä, sieltä tulee instana puolipottiin, niin lähdetään tsekkoolaamaan se. Kaveri lähtee näköjään ihan instana painelemaan vaan merkkejä keskelle, niin mie luulen, että mie kympit joudun foldaamaan tossa. Se ei yhtään edes mieti, että kanttiiko painaa vaiko ei, vaan se vaan lähtee painelemaan.
perään uudestaan kympit. Täällä on itse asiassa rahasijat tosi lähellä täällä hyperturbossa. Mä vaan uudestaan yhtä isosti. Toivotaan, että tää lähtee täältä makselemaan. Toi tohon nyt framille, kun toi kupla puhkeaa ihan. Eli tämän käden aikana, niin sitten seuraavan todennäköisesti. Ja rekataan sitten. Jos meillä on rahaa. Löytää 41 dollaria vielä kassaa käytettävissä. Tää on siinä ja siinä, mutta kyllä mä tän maksan, koska toi on tosiaan sen verran tiukkaa pelannut tää SKC. Sitten jos napsuu setti, niin 36 pb efektiivisellä kuitenkin, niin on hyvä chanssi leipoo nyt stackit keskelle. Siellä on sitoutissa toi verilipsi, joten me lähden tuossa minittään ihan. Saadaan nyt sitten kaveri taas näppäilee tuossa menemään, niin saadaan toi kutari kuitenkin turnilta, niin otetaan checkbacki vaan. Siellä olisi 9 minuutin päästä toinen tuommoinen 5 dollarin 10 sentin hyperturbo, joka me kyllä vedetään. Voisin rekata jo sittarinkin itteni taas seuraavaan. Koska todennäköistä on, että tää hyperi ei kestä enää hirveän kauan. Vaan valutaan ja valutaan täällä bigissä, ei oikein mitään pelattavaa. 17 big blindia enää jäljellä. Ja hyperissä rahoille. Samaten saadaan 7 pari isolle blindille, joten sillä sitten rojut ränniin ja tuplaa tai kuittia. Tässä tapauksessa quadruplaa. Me tuirrottaa näitä seiskoja, mennään pikku gamblellä. Ei hävitty kaikkea kuitenkaan, siellä oli jätkäpari, joka oli meitä aika hyvin edellä. Meillä on jo kolmasosa stackista tuossa keskellä vähän ylikin, niin kyllä me tällä kymppinelosella koitan napsutella sitten. Mehän ollaan edelläkin.
S2 Suitti 5BB syvänä. Näyttää aika nutsikkaalta. Päästään vielä itse painamaan. GG. Shove menee lävitte, joten noustaan tonne 7-8 big blindiin. Me saadaan 9 pari tänne $22 bigiin. 16 BB syvänä, niin me lähdetään tässä vaan minittämään. Mutta en kyllä usko, että tuun kippaileen ketään vastaan. Rova offari, UTG painaa 10 BB syvänä. Kai me joudun vielä foldaan ton. Ite olisin kyllä painanut ihan mielissäni, mutta foldataas nyt. Ysikin joudutaan kyllä painamaan. Saadaan actionia, joten todennäköisesti ollaan suht huonoissa. Tuolla ei saatu 9 parille actioni tuolla vasemmalla alhaalla. Pykälällä ollaan häviämässä S10. Vedetään flopilla ohitte, mutta kaveri floppaa värinvedon ja saa sen maaliin. Riveriin. $10, 73 senttiä kuitenkin. Kuitenkin sieltä. Tilanne kyllä, missä ei hirveästi kiinnostaisi ryöstää, kun tää Medovyu on minua vastaan ainakin snappäily hirveästi ryöstöjä ja sit jatkolyöntejä kiinni. Tulee instant tosi pieni 3 betti tosta kaverilta. Mä tain tehdä niin, että mä maksaan kyllä tän, koska hinta on ihan hyvä. Mut tota, joudutaan ottaa aika varovasti tää postfloppi. Se nyt sökötti ton flopin. Toki se voi olla myös misklikki toiseen, että se lähti vaan ryöstään tota, eikä huomannut jostain syystä, että mä olin avannut. Joo, otetaan maksu tohon. Sieltähän se riveriltä vetäs ohitte. Ei kovin kiva riverkortti tietysti, mut ei vaan hirveesti haluttanut tota kaveri vastaan foldatakaan enää.
äitiperän kuninkaat, joilla saadaan sitten tuplat. Mitäs varmaan lyö, tai vedän jarrustavaa ja check foldaan. Tosiaan siellä alkaa se $5 10 sentin seuraava hyperturbo ihan näillä näppäimillä. Pari, vähän vajaa 18 big blindia. Täällä on blindit noussut ja meillä on enää 13 big blindia tällä $22 bigissä. Imotheppi vaikuttaa kyllä vähän fisuiselta makselijalta. Täällä kun päästään 1 BB maksamalla multivei-pottiin 10-9 offarilla, niin minä nyt sit päätin maksaa. Helppoa foldia taas sit, kun ei osuta. Saadaan paisti maksamaan meitä vastaan. Meillä on S10, flopataan toi kärki, niin siitä lähdetään kyllä painamaan. Heittää siellä kolikkoa ja paisti onneksi voittaa, joten hyvä. Nitiltä rahaa vähemmäksi ja paistille rahaa lisää, niin se on aina kiva tilanne omaan pöytään.
puhutaan jo 12 big blindin täällä vasemmalla alhaalla, joten kyllä tuossa jotain tietysti, no joo, rahasi oli vielä aika pitkä matka kuitenkin, niin kun ei toi turnaus ole mikään turbo edes, niin luultavasti tuplat tarvii saada, niin sit voitais päästä rahoille. No nyt vaihtuu pöytä, joten tää voi olla ihan kiva juttu, kun toi edellinen pöytä oli niin tiukka. Toki se, että edellisessä pöydässä olisi voitu ehkä showea sit laajemmin. Mut tässä pöydässä niin itse asiassa näin myös positiosta kunkku kympin tajan paino. Mut tässä pöydässä se, että kellä ei ole sit info siitä kuinka tiukka mio on suuressa pöydässä, niin voidaan saada sit valuejakin hyville käsille. Meillä vilahti naulat äskeisessä kädessä, mutta ei saatu actionia. Lähetäänpä täälläkin jatkolyöntiä vaan. Tää on tää sama kaveri, joka minua vastannut nyt jatkolyöntiä snappäillyt tosi nopeasti. Ja jos se olisi nyt sitä päänyt, niin sit mä olisin lähtenyt kyllä painamaan 3 katua, tosi isoja katuja. Mut se nyt sit vaan päättikin foldata. Taas vähän sama juttu, tätä paistii vastaan kuin aiemmin lähdössä kympillä. Lähdetään taas. Tällä kertaa paisti foldaa ihan suosiolla flopin. Kyllä minä vaan tänkin. Olisi ollut varmaan se sama avaus koko kuin äskeisessä kädessä. Joo. Jäi vahingossa vähän vajaaksi. Mien tota imoteppiä lähde ryöstään, kun se vaikuttaa tuolta makselilta. No nyt se paisti saa tullut shovettua, kun me ollaan AK:lla kivasti. 3 kättä putkea avattiin, niin sit sillä meni hermolle. Mut sit paisti kunkku kympillä saa sieltä värin. Joten nyt ollaan sit taas vähän sen huonois. No ei nyt vielä huonois, mut oltais oltu aika hyvissä, jos oltais holdattu toi äskönen. Tullut kipattuna ja toi visome olisi painanut tässä, niin sitten olisin varmaan joutunut koppaamaan, mutta tähän me vielä foldaan, kun tuolta tulee noin, tai tuolta keskipositiosta tulee toi shove. Tässä laskin esiin tuolta ja katsotaan vähän, että kuitenkin muutama rahastuskin jo tullut, niin vilkaistaan nyt paljon. Meillä on nyt sitten tarkalleen rollia vielä käytettävissä.
28 ja 41 on rollia käytettävissä vielä. Aika selkeä pusku, jos tulee kipattuna mulle. Nippanappa tänässä rouvasuitin kanssa. Kyllä me foldaan, kun toi taas vaikuttanut tommoselta makselevalta tyypiltä. Täällä käy ilmeisesti huonot. Jeps, pieni blindi herää heti. S-jätkä suitilla ja ei päästä ohi eikä saada splittiäkään. Niin se on siinä. Sitten me päästään täällä reissaamaan. Shovekin olisi suora, Shove varmaan ihan ok. Eli jopa parempikin, mutta ehkä tuli vähän liian isosti, kun 400 olisi voinut olla parempi saisinkin tuossa. Tässä tuolta seuraava sittari jo auki. Hyvissä. Dididii. Siellä jatkat vetämään naapeleista ohitte. Ja sieltä on aukeamassa uusi $8 sittari, jolloin meillä jää 20 ja 41. $20.41 jää rollia käytettäväksi. UTG avaa tosta noin. Muuta info kuin, että se on 8 kättä putkea foldan. Mutta otetaan vielä tämän tulevan sittarin jälkeen 2 sittaria, niin sit meillä on aika lailla kassa käytetty. Meillä jää joku pari euroa. Itse asiassa 4 euroa, 40 senttiä. Sekin voidaan toki käyttää, jos löytyy joku hyvä pikkuturnaus. Me tähän painaan tän. Toi paisti on lähtenyt limppaamaan tuolta UTG:stä. Tuon S9 suitin. Ja pieni blindi ilmeisesti herää sitten paremmalla. Maksu huonommalla onneksi. Mut se vetää ohitte, joten sieltäkin pihalle. Näy ainakaan nyt yhtäkkiä mitään nopeeta 4:40 turnausta. Norminopeuksinen löytyisi ainakin yksi.
Että saadaan nyt toi sittari. Ja laitetaanpa sitten saman tien seuraavaa jo jonoa. Voisi toki ottaa tuolta jäljelle jäävällä $4 niin tommonen $3.50 sittari, vaikka 45 pelaajan turbo. Sellainen toki voitais vetää sitä. Tämme kyllä survoi, jos tulee kipattuna 13 BB kaveri limppaa. Jos siellä on ansa, niin sit siellä on ansa. Kyllä minä tähän lähden painamaan. Veini tulee kyselee, että miten on mennyt turnausvalmennus. No, ei kovin häävisti. Tuossa just itse asiassa äsken pudottiin tyyliin 3 turnauksesta hyvin nopeassa ajassa pois. 2 ohivetoa ja sitten 1 10 BB Shove ja napilta ja SB herää paremmalla. Ja taas näyttää siltä, että kaverit vetelee ohitte, eli siellä turbossa kuninkailla päästään S3 vastaan. Huonot kävi siinäkin. Tuossa meillä hävitään käytännön flippi. Flopataan vielä värinveto, mutta ei napsu. Ei napsu nappia, eikä napsu jätkää, eikä napsu värinvetoa. Ja meille jää toi pari big blindia tohon. En 7-2 suittia vielä painetaan. Painetaan seuraavaksi. Joo, mie en tiedä yhtään 45 pelaajan turbosittareista mitään, mutta kun meillä jää just sen $4.40 käytettäväksi kassasta, niin voi suvikseen räiskiä vaikka tollasen. Toki on tuolla myös $2.50 180 pelaajan turnaus. Itse asiassa voidaan ottaa se. Se alkaakin ihan justiinsa. Sieltä. No niin, 5-3 suitti painetaan. Kyllä me painetaan S2 suitinkin, vaikka ei ole anteet vielä pelissä, mutta suht myöhäinen positio ja tiukka pelaa isolla blindilla. Sielläkään ei osuttu nappia. Sielläkin ollaan hyvissä tuolla S2:lla, mutta kunkkukymppi napsuttelee meistä ohitte. 15 chippiä jää. Ei oo antet vielä pelissä, niin me päätän foldaa ton jätkä kakkoseen. Jees, no nyt meillä on sitten vielä eli jää joku parisen dollaria käyttämättä kassasta, $1.90 jotain. Mutta vielä yksi
180 pelaajan turbosittari voidaan ottaa tuohon ja yrittää saada pelastusta iltaan. Kölli 8 suitti on kyllä sellainen, mitä mie en voi enää foldaa vielä toista chipillä. Sieltä lähtee Shylocki heti limppaamaan, niin eristetään tuosta napilta. Siellähän me kölli kasilla naputellaan. Muutetaan 15 chippiä 75 chippiin, niin ei huono. Sitten lähdetään siitä nousemaan vielä S9 seuraavaksi. Päästään S2 vastaan. Osutaan vielä 9 floppia, mutta sieltä se vaan kaveri löytää ne runner suoran. On vielä taas sellainen ilta, ettei hirveesti armoa anneta. Mut tosiaan vielä on yksi $8 sittari sieltä aukeamassa. Ja. Sen jälkeen voidaan sitten luovuttaa tältä illalta, jos runi jatkuu samanlaisen. Kestää on tää tournament number 900 million. Kuuden päivän päästä alkaa näköjään toi 900 miljoonas turnaus Starsilla. Juhlaturnaus. Miljoona takupotissa ja $109 sisäänosto. Siihen voisi kyllä yrittää jonkun lipun saada. Minulle tuohon löytyy satelliitteja aika hyvin ihan FPP-pisteestä asti. BB Chauvet tulee suoraan tosta, niin me lähdään S8 offerilla sitä kuitenkaan koppaamaan. Noniin, sieltä aukeaa illan viimeinen turnaus. Burkee vaikuttaa kyllä, se nyt lähtenyt aika reippaanlaisesti tuossa liikenteeseen, mutta toisaalta mulla on siitä 122 kättä, niin ei se vaikuta mitenkään sekopäältä statsien mukaan. 3 bettaa aika paljon kyllä.
Shylockille nyt ilmaisia floppeja haluaa antaa. Harmillisia noi, kun paistit lähtee donkkailemaan tuota yhtä big blindia tai kahta big blindia, niin ne on kyllä vaikeita tilanteita yrittää saada valueen, kun se on niin varmaan 90% ajasta, kun paistilla on siinä vaiheessa vain jotain ilmaa tai joku pohjanappi ehkä kiinni. Ehkä just joku clickbackin niin saattaisi saada just maksun. Siis kun yrittää vähänkin enemmän valuea saada riverillä, niin ei sitä vaan saa. Mut mielenkiintoinen kontrasti $8 ja $2.5 180 pelaajan turbosittareilla se, että $2.5 versiossa täällä jengi limppailee aivan hirveesti. Kun sitä näkee aika harvoin taas täällä $8 tasolla. Nyt Shylock lähtee tuolta positiosta ihan eristämään limppaa, ja nyt minun pitää kyllä tehdä ihan niin raakasti, että minä foldaan S-jätkä offarin. Koska minä luulen, että kaikilla huonoimmilla Shylock olisi kyllä tuossa vaan maksanut perästä. Moro vaan Julost Brolle. Se olisi viiemmin sanon tauko. Be right back.